Joo, nyt joku saa luvan kertoo, mitä te tuutte tänne penkoon. Ettehän te mitään mainosta kuvaa, vaan tongitte mun kamo ilman lupaa. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Sun kirjoituksesi vaan sattuu vahingossa silmiemme eteen. Mut me tästä lähettekin menee. Joo, ei tästä niin vaan selvitääkään. Ei mantelilta varasteta reseptiäkään. Ja kun niitä edes tutkimaan aletaan, niin tekone ja valvonta kameraan. Ei meitä kiinnosta sun resepti. Ennemmin syömättä sesetti. Pahaa ja huono kun sun suunnitelma. Vallottamaan ilma. Ei biopata joulupöytään. Maku on hirveä hajukin löytää. Pelkät vuoret on melko köyhää. Ei biopata joulupöytään. Maku on hirveä hajukin löytää. Joo, mitä ne kakarat nyt oikein horisee? Padat käy kuumana, kattilat porisee. Näillä sapkoilla maailma muuttuu ja biopata kohta joka joulupöytään kuuluu. Jälkäriksi on varma kiisseli, joho sä oot sekoittanut dieseliin. Ja yksi juttu ei mun järkeen käy, sun roskis on korttuu perunaa No täys. siis, tää on uutta superfoodi, makuun kuudi. Teille vaan piiras huudi, joten turha teidän tähän puuttua. Tai reseptin saloihin on juuttua. Mut kun sä näet tämän itsekin, sä jätät tähän sittenkin. Parannetta vaakun jäteasti täytät kunettiota reseptiis perunaa. Ei biopata joulupöytään, maku on hirveä hajukin löytää. Pelkät vuoret on melko köyhää. No mut, löytyi selitystä. Ei oo esitystä. Mulla on semi-yskä, ihane ateria,